Pelkäleen pakanat on mun ja mun puolison Heikki Harmaisen taidennäyttely, joka on nähtävissä Tampereen Lilahti-keskuksessa 24. elokuuta saakka. Meidän näyttelyssämme otetaan kantaa siihen, kuinka uskonnot syövät toisia uskontoja ja sitä myötä kulttuuria, sekä kuinka muinaisuus kuihtuu ja jää voittajan jalkoihin. Vanhat uskomukset ja kulttuuriset voimavarat on kadonnut, ja ne on muutettu joksikin rumaksi, pahaksi ja vääräksi. Myös ihmisen luontokäsitys ja yhteys on kärsinyt tässä prosessissa merkittävästi. Tässä videossa mä haluan kertoa vähän lisää siitä, että mitä kaikkea tämän näyttelyn taustalla on ja minkä takia me haluttiin ottaa kantaa justiinsa tähän aiheeseen. Mä muistan, kuinka koulussa puhuttiin hyvinkin perusteellisesti Suomen tapahtumista muutaman viimeisen vuosisadan ajalta. Maailmansodat, sisällissota, nuijasota, nälkävuodet, Gustav Vaasa ja Luottin aika, Venäjän valta-aika. Nää käytiin useita kertoja läpi vuosien varrella, ihan niin kuin kuuluukin tietysti. Huomattavasti enemmän perehdyttiin kansainväliseen historiaan. Kreikan, Rooman ja Egyptin muinen mytologia, valtauskontojen historiaa, Hitlerin valtakautta, maailmansotia ja niin edelleen. Ehdottoman tärkeähän nämä on tietää, eikä niiden arvo voi mitenkään vähätellä, mutta on tapahtunut ja ollut niin paljon muutakin, myös täällä Suomessa. Meidän mielestä on kerta kaikkiaan kummallista, että täällä historian opetus keskittyy näihin asioihin niin kokonaisvaltaisesti ja oman maan kaukaisempi historia jää käytännössä kokonaan käsittelemättä. Ala-asteella jossakin vaiheessa käytiin lyhyesti läpi joitakin Suomesta löydettyjä kivikautisia aarteita, mutta aiheesta luettiin korkeintaan muutama aukeama ja siinä kaikki, mitä käsiteltiin ajalta ennen kristinuskon tuloa. Kalevalaan kyllä tutustuttiin, mutta kuten mä ainakin toivon tiedettävän, niin kyseessä on loppujen lopuksi kumminkin vaan lukemattomista palaista koottu eepos, joka ei arvostansa huolimatta ole sama asia kuin meidän muinaishistoria ja mytologia. Koulussa jäi vahvasti sellainen kuva, että täällä ei ole ollut ennen ristiretki aikaa mitään muuta kuin tälleen yleistäen sanottuna tietämättömiä juntteja, pakanoita, työläisiä ja puskejusseja. Myöhemmin tämä on tietysti osoittautunut täydeksi hölynpölyksi, mutta vielä tänäkään päivänä aihetta härintuskin sivutaan koulussa. Sen lisäksi historiaa tyrkyetään vähän väliä vainajaksi aineeksi, koska mitä me nyt sillä tehtäisiin? Mitä me nyt jollakin Herdalerin taistelulla tai suurten sotureiden veneenpolttohaudoilla? Sadoilla upeilla miekkalöydöillä, jotka viestii merkittävästä rikkaudesta. Muinaisella leväluhdella, joka puolestaan viestii naisen arvoasemasta. Vilkkailla kauppareiteillä, karhun kansalla, shamaaneilla, kveeneillä ja saamelaisten värikkäällä historialla. Eihän ne nyt ansaatte edes mainintaa koulun penkillä, eihän. Minkä takia ihmiset nyky-Suomessa on niin tietämättömiä omista juuristansa? Ehkä se osa siitä juontuu sillä, että se maapläntti ja sen asukkaat, jotka nykyään Suomen muodostaa, on pitkään ollut riistetyn asemassa. Ensin Ruotsin ja sen kulttuuripiirin vaikutuksen alasena, sitten Venäjän valtapiirissä. Suomen muinaiset juuret on jauhettu ja muussattu, poljettu jonnekin syvälle. Ja resurssit niiden esiin kaivamiseen on, no ainakin nykyisellään, äärimmäisen pienet. Mistä se ajatus on lähtenyt, että täällä ei ole ollut mitään kummempaa ennen tuotlukua? Kenties siitä, että ajatus on kautta aikojen syötetty ja iskostettu meidän kansalliseen mentaliteettiin. Niin on käynyt monelle muullekin maalle, jonkun toisen uskonnon, kulttuurin tai maan toimesta. Ja me ollaan nielaistu. Ei ehkä ihan puramatta, mutta nielaistu yhtä kaikki. Mua ja Heikkiä kumpaakin jaksaa ihmetyttää se, että kuinka vähän suomalaisia tuntuu kiinnostavan omat juuret. Juuret, joiden avulla omaa arvoa voitaisiin tuoda moneskin mielessä enemmän ilmi. Sen sijaan sanotaan vaan, että eihän täällä ole voinut tapahtua mitään, koska ei täältä ole löytynytkään mitään. Mutta kuinka paljon täällä oikeasti on tutkittu? Kun ihminen unohtaa omat juurensa, katoaa samalla jotakin oleellista ja inhimillistä kansan omasta historiasta. Meillä on uniikki, arvokas ja rikas muinaishistoria, jossa edes me itse tiedetään hädennuskin murtoos. Sanonta kuuluu, että ihminen, joka ei tunne historiaa, on tuomittu toistamaan sen. Ja tän on nähty tapahtuvaa jo lukemattomia kertoja. Mun ja Heikin toiveena on herättää ajatuksia ja avointa keskustelua sekä kasvattaa tietoisuutta tämän aiheen ympärillä. Olisi meille todella suuri asia, jos ihmiset, joille aihe on ennestään vieras, kiinnostuisi siitä ja lähtisi opiskelemaan sitä syvemmältä. Meidän mielestä on jo korkea aika nostaa kissa pöydälle ja antaa muinaiselle se arvo ja kunnioitus, mikä sille kuuluu.
Tietämys omasta historiasta ja perinnöstä antaisi myös lisäarvoa suomalaiselle kulttuurille ja sen perinnölle sekä sille, keitä me ollaan ja mitä kaikkea me kansana edustetaan. Lämpimästi tervetuloa tutustumaan teoksiin lähemmin. Kaikki tuki ja palaute ja keskustelu on enemmän kuin tervetullutta. Iso kiitos meidän kummankin puolesta.